Morjesta morjesta, tervetuloa taas seuraamaan uutta videota. Tällä kertaa mä ajattelin kertoa teille 5 asiaa, joita mä rakastan tässä mun 2005 V10 Touaregissa. Ensimmäinen juttu, mitä mä rakastan tässä autossa, on itse asiassa varuste. Ja se on Keyless Go ja Keyless Entry. Elikkä siis riittää, että mulla on avaimet taskussa. Kävellään tänne auton viereen. Ja ovet aukeaa. Nyt on päästy jo kuskin paikalle asti. Täältä löytyy tämmönen nappi, mitä painetaan, pidetään jarrua pohjassa. Niin auto lähtee kääntymään. Ihan äärettömän kiva ominaisuus siinä mielessä, että jos tulee vaikka just sen koiran kanssa, niin kuin mä usein. Sitten mulla on vähän laukkuja siinä, kameran vehkeet ja droneet ja tämmöset. Niin ei tarvi lähteä kaivaa sitten avaimia taskusta, vaan riittää kun koskee oven kahvaa, niin ovet aukeaa. Ja se on sen verran tarkka toi järjestelmä, että vaikka mulla on avaimet taskussa ja kaveri yrittää aukaista ovia, niin ne ei aukea ennen kuin mä oon koskenut autoa. Toinen syy, minkä takia mä tykkään tästä autosta ihan älyttömästi, on se, että tää on ihan äärettömän hyvä ajaa. Tästä löytyy ilma-alusta, ja ilma-alustassa tosiaan löytyy sitten noita korkeussäätöjä. Pystyy ajaa vähän matalammalla ja korkeammalla, ja sitten löytyy sporttia ja komforttia, ja sitten semmonen automaattinen, että se katsoo, että auto on vaikka tasossa aina. Ja 5 litran tuo biturbo-diisseli tuolla, joka tuottaa sen 313 hevosvoimaa, ja 750 Nm vääntöä. Ja sitten tää on äärettömän hiljainen sisältä. Tää on ehkä jopa hiljaisempi kuin toi 740, mikä oli aikaisemmin se E65. Joka oli myöskin tosi kiva auto. Siitä mä tein kanssa nää videot, että miksi vihaan, miksi rakastan. Tästä tulee myös miksi vihaan video. Koska täydellistä autoa ei ole olemassakaan. Jossain voi aina vähän parantaa. Sitten se kolmas syy, minkä takia mä rakastan tätä autoa. No. Tässä on ihan äärettömän mukava tuo moottori. Se on aikanaan ollut jopa maailman tehokkain diisseli tämmöiseen sarjavalmisteeseen henkilöautoon. 313 hevosvoimaa ja 750 Nm vääntöä. Se oli vuonna 2020, kun tämä julkaistiin, niin aika paljon. Se on myös siinä mielessä kiehtovaa, että V10-diisseleitä ei ihan hirveästi ole. Niin kuin ihan ylipäätänsäkään niitä ei ole paljon. Koska sitten taas ero V8 ja V12 on aika pieni. Mutta jotenkin tuo moottori on tässä kiehtovaa ja se oli yksi syy, minkä takia mä halusin tuorekin. Sitten neljäs ominaisuus, minkä takia mä tykkään tästä aika paljon. Maasto-ominaisuudet. Tää on kuitenkin parempi maastossa kuin 90% citymaastureista. Tästä löytyy kuitenkin alennusvaihteet ja tätä on ollut saatavilla etu-, taka- ja keskilukoilla. Tuo ilma-alusta tuo tähän vähän lisää maavaraa, että pystyy menemään tuolla metässä aika mukavasti. Tämä ei oikeasti ole mikään onneton menemään. Me voitaisiin jossain vaiheessa itse asiassa kuvailla vähän, kun käydään tällä metässä tai jossain vähän huonommissa paikoissa möyrimässä. Otetaan sitten joku toinenkin auto mukaan, niin saadaan tämä poiskin sieltä. Eihän tämä siis, tämähän ei ole kuitenkaan mikään niin kuin tyyliin Toyota Land Cruiser tai Defender tai joku tällainen. Mutta tää on kuitenkin paljon parempi kuin joku Tiguan tai vastaava. Ja sitten se viides syy, minkä takia mä rakastan Touaregia, on tää kohtuuajaton muotoilu tässä. Tää ei vieläkään näytä vuonna 2019 ihan hirveen vanhentuneelta tuo auto. Vaan se tuntuu nykypäivänäkin vielä kohtuu nykyaikaiselta. Ottaen huomioon, että se on kuitenkin suunniteltu vuonna 2001 suurin piirtein. Koska julkaistu 2002. Se on sekä ulkoa että sisältä mun mielestä hyvän näköinen auto. Siihen on tullut se facelift, mikä on sitten vielä vähän erinäköinen keulasta ja takavaloilta, mutta mä jotenkin tykkään jopa tästä vanhemmasta keulasta enemmän.
Mutta eipä siinä. Tässä oli 5 kohtaa, mitä mä rakastan Tuorekissa kaikkein eniten. Heitä videolle paukku, jos tykkäsitte, nappaa kanava tilaukseen, niin näet mitä kaikkea me keksitään tämän kanssa ja mitä kaikkea muutakin me keksitään. Edellisessä videossa me käytiin koeajamassa tuommoinen Subarun Targa pickupi. Siitä tuli ihan hauska video. Meillä oli vähän ajatuksena, että voitais lähteä sen ja tämän kanssa kokeilemaan vähän maasto-ominaisuuksia ja mitenkä ne mökin menee. Ei mitään, kommentoi alas, jos tuli jotain mieleen ja me nähdään seuraavassa videossa. Moi!